Kuuntelet Akateemista varttia ja minä olen Marianne Mustonen. Puista saadaan tuotettua kemikaaleja erilaisilla menetelmillä, joita kehitetään parhaillaan teolliseen käyttöön. Tavoitteena on usean nesteen samanaikainen tuotanto. Itä-Suomen yliopiston SIBLABS-yksikössä on parhaillaan menossa tähän liittyvää tutkimusta. Aiheesta oli kertomassa yksikön johtaja, yliopistotutkija Laura Tomppo. Laura, mitä on puun lämpökemiallinen muuntaminen? No, puun lämpökemiallista muuntamista voidaan tehdä monissa eri prosesseissa, mutta meillä täällä SIBLABSissa on käytössä hidaspyrolyysi, jossa lämpökemiallista muuntamista tehdään hapen puuttuessa ja lämpötilaa hitaasti nostamalla. Eli sellaisen laitteen äärellä olemme nyt. Mitä menetelmiä teillä on käytössä täällä? No, tässä on tosiaan tuo hidaspyrolyysilaite ja sitten muutoin, niin SIBLABSissahan on paljon analytiikkalaitteita sitten näiden tuotteiden ja raaka-aineiden ja muun mittaamiseen. Eli olemme tämmöinen infrastruktuuriyksikkö, josta sitten pääsemme kunnolla pureutumaan muun muassa biomassan lämpökemialliseen muuntumiseen. Millaisia biomassoja tutkitte tällä hetkellä? No, meitä kiinnostaa kovasti sellaiset biomassat, jotka on vähän alihyödynnettyjä ehkä tällä hetkellä, eli muun muassa puun kuorta tulee monista teollisista prosesseista paljon ja pääsääntöisesti se tällä hetkellä menee energiantuotantoon. Eli me toivottaisiin, että tällä hidaspyrolyysillä muun muassa niin sitä voitaisiin sitten jatkojalostaa vähän pidemmälle ja siitä ehkä saataisiin myös sitä energiaa, mutta paljon muutakin. Kerro vähän esimerkkejä, mitä puuta voisi käyttää tässä. No, ihan tässä paikallisesti Pohjois-Savossa muun muassa syntyy koivun kuorta, eli meillä on täällä teollisuuslaitos, joka käyttää koivua ja kuorii sen, ja toinen sitten on kuusen kuori, eli ihan tuommoinen muun muassa kuusisaha, niin sieltä syntyy sitten kuusen kuorta. Ja näissä kuorihan on puun tämmöinen suojapanssari, eli siellä on paljon kiinnostavia aineita kemiallisestikin ottaen, koska se suojaa puuta kaiken maailman hyönteisiltä ja muulta, eli se on tavattoman kiinnostava raaka-aine. Puun kemikaaleja on tutkittu jo pitkään, mutta miksi juuri nyt sitten on kiinnostus kasvanut vielä enemmän? No, kyllähän tähän tällä hetkellä vaikuttaa tämä vihreän siirtymän tarve, eli meidän täytyy keksiä fossiiliperäisille raaka-aineille korvaavia lähteitä, ja toisaalta sitten ehkä sekin, että ymmärryksen kasvaessa niin kasvaa ne mahdollisuudet käyttää sitä puuta muun muassa kemikaalien raaka-aineena. Millainen on hidaspyrolyysi? Eli hidaspyrolyysissä lähdetään hitaasti nostamaan lämpötilaa, puhutaan joistakin asteista per minuutti. Me yleensä täällä tutkimuksen osalta niin me tehdään se vieläkin hitaammin, mitä se menee teollisissa prosesseissa. Eli tämmöinen varsin hallittu lämpötilan nosto, ja sitten kun se puu ei saa happea siellä, tai se biomassa ei saa happea, niin sitten se ei syty palaamaan, mutta se alkaa hajota siellä korkeassa lämpötilassa. Ja sitten tätä kautta sieltä sitten vapautuu tämmöisiä kaasuja, joista me osa pystytään sitten kondensoimaan niin, että me saadaan kerättyä niitä tislefraktioita, eli tämmöisiä nestemäisiä osia. Osa ei kondensoidu, eli ne me sitten menetetään taivaan tuuliin. Ja sitten viimeisessä vaiheessa tuolta hidaspyrolyysistä saadaan myös sitten sitä hiiltä, joka on siis se osa siitä biomassasta, joka jää sitten sinne kammioon ja kerätään sieltä pois. Miten kauan tämmöinen yksi prosessi voi kestää teille? No, me kun tehdään varsin hitaasti, niin meillä voi mennä niin, että me yhden päivän aikana kuivataan se materiaali ja seuraavana päivänä torrefioidaan ja sitten kolmantena pyrolysoidaan. Ja sitten se täytyy vielä jäähdyttää hyvin, eli meillä saattaa viikko mennä tässä. Mutta tällä tavalla me sitten toisaalta varmistetaan se, että ne tuotteet, mitä me sieltä saadaan, ja se prosessi me voidaan selostaa aukottomasti, ja halutaan totta kai julkaisuja tehdä ja noin poispäin, niin se on tällainen varmaan päälle toteutettu. Teollinen prosessi on ihan selkeästi nopeampi, eli muutamassa tunnissa sen pyrolyysin voi toteuttaa halutessaan. Eikö siinä ole sitten erilainen laite käytössäkin?
Joo, se on erilainen ja tällaisia eräkohtaisia laitteita on myös olemassa, mutta niissäkin tosiaan se biomassa sitten kulkee sen prosessin läpi paljon nopeammin kuin tässä meillä. Mutta voidaan tehdä ihan semmoista jatkuvatoimista hidaspyrolyysiä ja niitä laitteita on kehitteillä ja on kehitettykin. Muun muassa Suomesta löytyy monia sellaisia toimijoita, jotka tätä tekee kaupallisesti. Teillä on menossa Suspinko-hanke parhaillaan. Joo, tämä on tämmöinen hanke, missä sitten pyritään hyödyntämään näitä hidaspyrolyysituotteita. Muun muassa siinä on muutenkin tarkastelualla erilaiset tämmöiset kestävistä raaka-aineista peräisin olevat liima-aineet ja pinnoitteet. Ja siinä hankkeessa niin sitten hidaspyrolyysitisleistä on puhdistettu, eli sehän on semmoinen sekamelska erilaisia kemikaaleja, se mitä me saadaan tuolta prosessista, mutta sitä voidaan sitten erotella ja puhdistaa ja saadaan näin semmoisia vähemmän sekalaisia nesteitä. Eli näitä voidaan sitten käyttää muun muassa tuommoisissa pinnotteissa ja siellä nyt fenolit on yksi semmoinen kiinnostava kemikaaliryhmä, mitä näistä on otettu. Ja tässä Suspinko-hankkeessa on laajasti mukana monta yliopistoa ja paljon yrityksiä, eli se on tämmöinen aika isokin Business Finlandin rahoittama hanke, jossa on monta osa-aluetta. Eli äsken nähtiin labrassa sellaisia koekappaleita tämmöisestä hampusta tehdystä komposiitista, niin kerro vähän niistä. Joo, no hamppuamme on tässä hidaspyrolyysin tutkimuksessa myös käytetty paljon, ja hamppuhan on siitä kiinnostava raaka-aine, että se on vahvin kasvikuiduista se kuitu siinä, mutta toisaalta kun hampusta otetaan se kuitu, niin sieltä lähes 75% on sitä muuta, eli sieltä tulee paljon päästärettä, jota me on sitten hidaspyrolysoitu, ja näissä komposiiteissa on ollut ajatuksena se, että tuommoinen luonnonkuitukomposiitti on tietysti kiinnostava materiaali juurikin siinä, että se korvaa sitä fossiilipohjasta muovia muun muassa osittain, mutta sitten siellä on haasteena muun muassa se, että se kuitu hyvin imee kosteutta, ja kun se imee kosteutta, niin se voi turvota ja hajottaa sen komposiitin. Ja sitten tässä kohtaa me on testattu muun muassa näitä hidaspyrolyysinesteitä, eli ne toimii vähän niin kuin terva suojaa sitä kuitua, ja sitten sitä kautta se ei ole niin herkkä kosteuden imeytymiselle, ja komposiitti voi olla kestävämpi. Eli muun muassa tämmöisissä käyttökohteissa me on näitä testattu. Miten se biohiili, eikö silläkin ole tulevaisuudessa voi olla monta käyttökohdetta? Joo, biohiili on sellainen, jota tietysti maanparannusaineena on paljon tutkittu. Eli hiilellä voidaan saada muun muassa sitten sinne maaperään kosteus paremmin sitoutumaan. Eli maa ei ole silloin niin herkkä tämmöiselle rankkasateille tai kuivakausille, vaan se pitää tasaisempana sen maan kosteuden. Ja sitten toinen tosi mielenkiintoinen sovellus on vedenpuhdistus, eli sillä tietynlaisilla biohiilillä voidaan ottaa esimerkiksi tämmöisistä kaivosvesistä jotakin tiettyjä metalleja muun muassa talteen. Ja tässä on tietysti paljon tutkimusta myös käynnissä, että mitenkä optimoidaan se biohiili sellaiseksi, että se poistaa juuri ne tietyt jutut ja toisaalta mitä sille biohiilelle sitten tehdään, kun sitä on käytetty suodattimena ja näin poispäin. Eli nämä on mielenkiintoisia käyttökohteita. Hidasta pyrolyysiä voidaan hyödyntää myös ilmeisesti autojen renkaiden kierrätyksessä. Joo, kyllä. Eli hidaspyrolyysi on mielenkiintoinen prosessointimenetelmä myös, kun puhutaan tällaisista erilaisista jätejakeista tai tällaisista kierrätysraaka-aineista, eli siinä me voidaan prosessoida myös sellaisia muoveja tai kumeja tai sitten ehkä sekoituksia, joissa on sekä biomassaa että jotakin tällaista toisenlaista raaka-ainetta. Eli tässä uskon, että tutkimus lisääntyy ja sitä tehdään jatkossa enemmänkin, niin se on mielenkiintoista. Kuuntelit juuri Akateemista varttia, ja minä olen Marianne Mustonen. Vieraana meillä oli Laura Tomppo. Löydät tästä aiheesta jutun yliopistomme verkkosivuilta. Kiitos, kun olit mukana.